Moikka kaikille! Tänään mä näytän ohjeen tämmöiseen suklaiseen Brita-kakkuun. Brita-kakku on perinteisesti melko keväinen jälkiruoka. Se on aika makea, että se täytetään yleensä marjoilla ja hedelmillä. Mutta mä halusin kehitellä tämmöisen suklaisen version. Ja tämä sopii minun mielestä syksynkin tosi hyvin. Tosin tämä video on kuvattu jo kesällä. Mutta mä sain julkaistua ja editoitua sen vasta nyt. Mut eli tätä pohjaa varten tarvitaan 125 grammaa pehmeää huoneenlämpöistä voita ja desisokeria. Ja vaahdotetaan nämä vaaleaksi kuohkeaksi vaahdoksi. Siinä menee noin 3-5 minuuttia. Ja jos tämä möhnä tarttuu tuonne kulhon reunoille, niin se kannattaa nuolian avulla sieltä koota yhteen keskelle ja jatkaa vaahdottamista. Sitten sinne joukkoon lisätään 3 keltuaista ja sekoitetaan hyvin joka lisäyksen välissä. Tämä minun tehosekoitin on itse asiassa vähän turhan iso tätä massaa varten, että ihan peruskäsivatkain toimisi hyvin. Mä jouduin kaapimaan tätä seosta täältä reunalta aina vähän väliä. Tätä massaa ei tosiaan tarvita paljon. Sitten lisätään neste ja kuivat aineet vuorotellen tänne joukkoon. Kyllä tämä tämmöisellä tehosekoittimellakin onnistuu, vaikka se onkin vähän iso. Mutta näin on siis taikina valmis, tai tämä on itse asiassa puolikas meidän taikinasta. Tämä on tämä keltuaistaikina, ja seuraavaksi valmistetaankin sitten marenki, joka tulee tämän ensimmäisen kerroksen päälle. Sitä varten tarvitaan 3 valkuaista ja 1 desisokeria, eli mitään raaka-aineita ei mene hukkaan. Käytetään kananmunasta kaikki. Mä yleensä alan vaahdottelemaan tätä seosta, jotta mä näen, että nuo valkuaiset varmasti vaahdottuu. Valkuaisten ja keltuaisten erottelunkin löytyy multa ihan hyvä kikka. Siitä löytyy erillinen ohjevideo YouTubesta, mä linkitän sen tuohon oikeaan yläkulmaan. Lisäillään tätä sokeria tänne joukkoon muutamissa erissä ja vaahdotetaan, kunnes tämä seos on kiiltävää ja ylösalaisin käännetystä kulhosta ei valu massaa pöydälle. Sitten levitetään tämä keltuaistaikina leivinpaperilla vuoratulle pellille ja ei kannata säikähtää, jos tätä taikinaa ei riitä ihan koko matkalle. Tästä levystä ei tule mikään maailman suurin. Sitten nostetaan tämä marenki nöttösinä tähän päälle ja tasoitetaan tasaiseksi. Tästä pohjasta tulee huomattavasti makeampi kuin vaikka peruskääretorttupohjasta. Sitten paistetaan tätä levyä 175 asteessa noin 20-30 minuuttia, kunnes tuo marenki on kauniin ruskea. Sitten annetaan tämän jäähtyä vähintään se 30 minuuttia pöydällä ja halkaistaan levy kahtia pitkittäissuunnassa. Ja näin on pohja valmis ja aletaan valmistamaan täytettä. Sitä varten tarvitaan 2-2,5 desiä kermaa vaahdotettuna. Lisätään joukkoon 200 grammaa vaniljatuorejuustoa. Sekoitetaan tämä tasaiseksi ja lisätään sitten joukkoon 150 grammaa sulatettua maitosuklaata. Tänne joukkoon ei minun mielestä tarvitse lisätä sokeria, koska tänne tulee muun muassa mariannekarkkeja. Ja minä löysin ihan tälleen Paulan nimellä varustetun pussin. Ja hienonsin nämä tehosekoittimessa. Mutta semmoinen vinkki, että nämä karkit kannattaa hienontaa vasta just ennen käyttöä, koska minä hienonsin nämä jo edellisenä iltana. Ja ne pääsi yön aikana tolleen paakkuuntumaan. Mutta toisaalta karkkeja ei välttämättä kannata vaivautua hienontamaan itse, sillä mariannerouhetta löytyy kyllä kaupoista valmiinakin, tai ainakin ennen löytyi. Niin lisätään niitä tänne täytteen joukkoon. Tuo minttu kivasti tasoittaa tuota makean piirakan makua. Tämä sopii tänne tosi hyvin. Mutta voi tänne joukkoon lisätä toki muutakin suklaa, murskaa tai karkkirouhetta. Sitten nostetaan ensimmäinen kakkulevyn pala tarjoilualustalle ja nostetaan puolet täytteestä tähän päälle ja tasoitetaan tasaiseksi. Tätä pohjaa ei sitten missään nimessä kannata mennä kostuttamaan, koska muuten tuo marenki menee pilalle. Sitten nostetaan toinen kakkulevy tähän päälle ja lisätään loput täytteestä ja tasoitetaan tämä jollakin sekalaisella tyylillä. Tuommoinen palettiveitsi, L-paletti, on ihan ehdoton leivonnassa, mä en pärjäisi enää ilman tuota. Niitä saa leivontatarvikeliikkeistä. Sitten tämän kakun voi koristella erilaisilla karkeilla ja nomparelleilla. Ja näin on helppo, ihana Brita-kakku valmis. Tämä on tosiaan melko makea. Et jos haluaa vähän lisää raikkautta, niin tänne voisi ripotella vaikka tuoreita vadelmia tai jotain muita kirpeämpiä marjoja. Mutta tässä tuli tosi kiva makuinen. Mä vein tätä töihin ja tämä tietenkin katosi heti sieltä, että tosi kiva ohje.
Ja mun itse asiassa oli tarkoitus lisätä kaakaojauhetta tuonne taikinan joukkoon, mutta se nyt pääsi unohtumaan ja mä huomasin sen vasta tässä vaiheessa, mutta ei se mitään. Se olisi kyllä se kaakaojauhe toiminut hyvin, se olisi vähän tasoittanut kitkeryydellään tuota pohjan makua, mutta ehkä sitten ensi kerralla kannattaa kokeilla. Eli joku 1-2 ruokalusikallista kaakaojauhetta niin toimii myös hyvin. Mä laitan tämän ohjeen myös tuonne mun blogin puolelle ja raaka-aineet löytyy myös alta kuvauslaatikosta. Kiitos tosi paljon, kun tulit käymään täällä minun YouTube-kanavalla. Nähdään pian taas. Moi moi!